Niin, tuossa puhuttiin jo Antti Aallon kanssa, että yritystä löytyy ja ei nyt ihan pompikkaa. Ja jos jolta, niin ainakin sinulta, niin sitä yritystä tänään löytyy ja kova vääntö oli. Ja miten sä itse näkisit tämän pelin? No olihan se meiltä parempaa peliä, mitä se on ollut. Että saatiin semmoinen taistelu ja päästiin vähän paremmin lähteä hyökkäyksiin ja saatiin hyökkäyspääaikaa enemmän. Että ei se pisteet uupuu, että pitäisi vielä löytää yksi vaihe, että pitäisi uskaltaa voittaa pelejä. Niin nyt on palvere on ilmeisesti pidetty, ainakin mitä lehdistöstä on seurattu, niin joukkue on jotain on tehty. Harjoittelemaan ei oikein päästä, kun pelirytmi on niin tiivis. Minkälaisia asioita tässä on tehty nyt viime aikoina joukkueen sisällä? No kyllä me ollaan tehty sen kanssa hommia, että kaikki tekee töitä siellä jäällä ja taistelee joukkueen eteen, että oltaisiin yhtenäinen joukkue eikä yksilöitä. Että ollaan yritetty hitsata joukkuetta ja tehty töitä ja se on mennyt parempaan suuntaan, mutta vielä tarvitaan vähän lisää. Se näyttää tuonne katsomoonkin, että se on hyvin lähellä, että se natsaisi teidänkin kenttää, niin siinä on niin kiusallisen lähellä niitä onnistumisia useampiinkin osumiin. No, tehdään samanlaisia hommia ja joku päivä se vielä natsaa tässä näin, että sen eteen tehdään paljon töitä ja kyllä se vielä sieltä tulee. Onko pelillisiä asioita kentällä sovittu hyökkäyksiin lähdöistä ja keskialueen ylityksistä ja ratkaisujen tekemisestä, alueelle menemistä ja tämmöistä? Jutteleeko ketjut, kentän liset, tämmöisiä asioita nyt, kun peli ei kulje, niin omissa palavereissa? No totta kai niistä vähän jutellaan, mutta totta kai ollaan niitäkin harjoiteltu, mutta ensin ollaan tehty sen kanssa töitä, että saadaan se taistelu sinne kentälle, että jos ei sitä ole, niin se on ihan sama, minkälaisia kuvioita siellä tekee, niin ei siitä tule mitään. Että nyt saatiin taistelua ja pelattiin pelisysteemin mukaan ja oli paljon hyviä asioita ja virheitä tulee vielä, mutta karsitaan ne pois ja tehdään töitä, niin kyllä se sieltä tulee ihan varmasti.